Hieno kivi. Siitäkään ei taas ota selvää, mikä sen on siihen loihtunut. Joku on tehnyt venttäpenkin siihen kiven viereen. Tämähän ei ole vielä tämän reissun varsinaista toiminta-aluetta. Tässä on tarkoitus tehdä pieni kävely Bombergetin kansallispuistoon, jos siellä sattuisi olemaan vähän aamusumun tynkää näkyvillä. Tämä polku, mitä mä nyt menen, menee tämmöisen hakkuuaukion, viidakoituneen hakkuuaukion läpi. Ja tämä polku tulee Vihermäestä. Vihermäessä ei ole mitään oikein parkkipaikkoja. Mä oon tullut itse kävellen kotoani. Ja tää polkukin on vähän vaikea löytää. Eikä tässä hakkuaukiossakaan mitään näkymistä. Paitsi että nyt näkyy kansallispuiston metsän reuna. Siellä on tommosia ihan komeita tukkimäntyjä. Nousee kohti sumua. Tää on ihan niinku veitsellä leikattu tämä metsän ja hakkuuaukion raja. Mitään turhanpäiväisiä pehmennyksiä ei ole tarvinnut tehdä. Täältä löytyy sitten. Jaha. Joutsen. Joutsen lensi siitä yli, mutta on niin valtavan laajakulmainen objektiivi, että ääni ehkä tarttuu. Se piti tuommoista pientä krönksästä. Tänne on laitettu tämmönen fiiberiputken pätkä, joka kuvaa kansallispuiston reunaa. Mutta ei täällä kyllä sitä semmoista sumua ole, mitä mä olisin toivonut näkeväni. Tää on kuitenkin jätetty tällä lailla luonnontilaan, että sikäli kun täällä puuta kaatuu tai muuta roinaa tulee, niin sit se saa jäädä. Täältä tulee oja noita Buudomin kartanon puolen maita joskus aikoinaan ojitettu. Mutta se ojakin saa nyt ainakin tosta kohtaa olla rauhassa. Tämmönen vanha kärrytie menee kansallispuiston reunassa. Oikealla puolella saattaa näkyäkin tommosia valkoisia putken tyttöreitä. Sitten siinä heti mäen päällä onkin talo, joka ei tietenkään kuulu kansallispuistoon.
15 kohta tultaisi tuolle tielle, joka menee talon pihaan. Mutta mä poikkean tältä kohdalta tänne maaston puolelle. Tästäkin menee polku. Se on melkein melko pienellä käytöllä. Tässä näkyy nyt tää puro uudestaan, joka tulee siis golfkentän maastosta. Joo, mennään me tuonne ylösmäkeen, mitä me tuota polkua kävellään. Tässäkin on joskus mennyt vähän niin kuin polun tapainen. Nyt ei ollut kulkijaa enää. Mä tein lopputalvesta semmoisen videon tästä kansallispuistosta, mikä Bornberget tää nyt on nimeltään, missä mä kävelin vähän enemmänkin, tai pidin kameraa koko ajan päällä. Tähän tulee nyt vähän tämmösiä valittuja paloja. Tarkoitus oli tulla kuvaamaan aamusumua metsässä, mutta vaikka toi pellon puoli on ihan paksun sumun peitossa, niin tänne metsään sitä ei ole niin hirveän paksusti tullut. Ehkä tuossa kameran kuvassa kuitenkin vähän korostuu tää perspektiivi. Mutta hienon näköinenhän tämä on. Tämmöistä mä en ole ennen huomannutkaan täällä. Tähän on ihan kaivamalla kaivettu. Mäen rinteeseen tämmönen.
aika massiivinen loppujen lopuksi. Onkohan siitä otettu soraa? Tässä on, saattaa olla, että tässä on täällä, siellä täällä on, vaikka tämä on yleensä tietysti aika savimaata, mutta jollain paikoilla tässä on semmoisia hiekkapenkkoja. Toi voi olla tietysti semmoinen, mutta ekana mulla tuli kyllä mieleen joku armeijan harjoituskaivanto. Jahas, nyt me noustaan kalliolle, niin sumu sen kun vähenee entisestään. Tosta me tullaan semmoiselle vähän enemmän kuljetulle polulle, mistä me voidaan kanssa jatkaa. Ja vähän niinku, ihan niinku olisi joku maastopyöräilijäkin käynyt täällä, kun oli aika matalalla oleva tuommoinen tuulenkaato jaksettu käydä sahaamassa poikki. Se on yleensä merkki polkupyöräilijöistä. Jaha, tulee paljon valosampaa, kun tullaan tänne kallion päälle. Videostahan sitä ei varmaan tietty huomaa. Kamera korjaa valotusta automaattisesti. Mut nyt tullaan tänne tän kansallispuiston korkeammalle kohdalle. Ja tuossa edessäpäin näkyy tuo koloni. Se on tosiaan se vanha sähkölinja, joka on mennyt tämän mäen laen poikki. Se on tullut tuolta Gubbakan suunnasta tai Viiskorven suunnasta, mikä se nyt on. Ja sit se on mennyt tuonne Buudomille. Tää on hienoa maisemaa. Täällä on joku tämmönen kunnon kivikkokin. Ja näillä mainoin se haljennut kivi. Mutta eipä nyt taaskaan muista ihan, että tossa ihan suoraan edessä joo. Käydään sitä tervehtimässä.
tämmönen. Ja näin päin se näyttää aivan ehjältä, mutta sitten kun toisin päin menee katsomaan. Niin siinä on halkeama. Mikä siinä on halkassa? Kukas tätä kai tietää? Hauskan näköinen. Senkin alle on kiilautunut kiviä. Mähän aina mielelläni näen tämmöisissä kaikenlaisia seitäkiviä ja muita muinaispalvontapaikkoja. Tossakin on vähän niin kuin olisi askel kivenä, että pääsee tänne kallion tai tämän kiven päälle. Sitä ei ole kuitenkaan millään työkalulla rikottu. Se on jotenkuten niin kuin, ehkä silloin joku se on tömähtänyt tuohon paikalleen niin haljennut. Tai sitten aikojen kuluessa jää saanut sen katki halki. Nyt näkyy. Aurinko pilkistää tuolta. Siinä mäen takana näkyy golfkentän pieni suikale. Ja golfkentältä kuuluu noiden ruohonleikkureiden surinaakin, vaikka nyt on jo ihan syys-lokakuun loppu, niin ruoho kasvaa ihan hulluna, kun on ollut lämpimiä ilmoja. Ja se pitää nyt aika pörinää siellä. Tässä on jo melkein sen näköistä tuota kiven syrjää, että olisikohan tästä otettu jo jotain rakennuskiveäkin. Ei kyllä näy. Ei kyllä tämä varmaan ihan luonnon muovaama. Ei siinä näkynyt mitään tuommoisia poranjälkiä. Tämä olisi kiilattu rikki. Täällä on vähän se jo tämmöistä ruskan väriäkin paikoin. Täällä ei hirveän paljon liiku ihmisiä, mutta tässä tämän mäen päältä kulkee yksi polku, joka on tässä, josta näkyy, että kyllä täällä sentään joku käy. Hyvin näkyy, kun polku on levinnyt pitkin kallio. Mullakin on maastokenkäs, tässä ei ole mitään nastoja, niin hyvin se liuku tuossa märkää tuommoista iljannetta pitkin.
siinä näkyy myös, kuinka sinne on saanut jäädä kaikki nuo kaatuneet rangat kohilleen. Ja ehkä mä tässäkin näytän nyt tätä lempikuvakulmaani. Tästä ei nyt päässyt näkemään, että mihin se kamera tarkensi, mutta siinä oli tarkoitus siis näyttää naavaa. Tällä kalliolla ei niin hirveän komeita naavatuppoja, mutta jotain kuitenkin. Mutta sitten tuossa Tremancherin pohjoispuolella on yksi kallio ainakin, missä on tosi komeat naavat. On muuten tässäkin, nyt mun silmäni näkee, että mä puhuin pöpöjä. Ikävä kyllä tämä ei tule tässä kamerassa näkyviin. Mutta hetkinen, mullahan on varalta juuri tuota tarkoitusta varten toinen objektiivi. Mä pistän tämän kameran pois päältä ja palaan asiaan. Joo, nyt on toinen objektiivi kamerassa ja tällä lähdetään katsomaan tuonne pienellä zoomauksella. Siinä oli vielä söpö pieni naavalaikku ja tullaan takaisin tälle polulle. Nyt mun pitäisi päättää, että kävelenkö mä Röylän kautta kotiini vai. Tässä on kyllä hienon näköisiä nämä kuuset, minkä oksat kallistuu tuolla jalaspäin. Joo, sammal on niin hirmu hienon näköistä. Kaikki on ihan vihreitä. Siinä on muuten tammi. Tämä pieni pömpeli tässä, niitä kasvaa metsässä. Tämä on tietysti, tässä on tämä Budanmin kartanon vaikutusalue, on just tällä kohtaa, että täällähän on kasvanut puistopuina tammia. Mullakin on pihalla tammia, kaikilla naapureilla on pihatammi. Mutta nyt noita tammia nousee pitkin metsää. Se on aika hauskaa. Täällähän on jossain tuolla Nipperin puolella on ihan umpimetsässä on iso tammi. Mutta mä vähän epäilen, että se on alun perin kyllä lähtenyt sinne istutettuna puuna kasvamaan. Ja nyt ei taas osaa keksiä, että mistä kautta lähtisi hiipparoimaan. Tämä näyttää aika hienolta.
se yksi perussuomalaisten historioitsija, jonka pikkuveljen mä tunsin aikoinaan suunnistushommista, niin sehän sanoi, että metsää olisi jotenkin, jos ei sitä hoideta, että se olisi jotenkin luokse työntymätön. Kato peiveli, nyt löytyi pesukoneen runko. Vai mikä tää on? Onks tää joku... Ei tää kaminan runko, se on niin ohutta peltiä. Joku tommonen metallikehikko, sen on sit joku kulkija nostanut tuohon näkyville. Mikä varsinainen järki siinäkään on. Onko se ajatellut, että joku parempi jalka nyt vie sen sitten pois täältä. Joo, täällä näitä sitten on näitä puita tällä lailla, kun ne on lähtenyt kaatumaan, mutta kun ei ole niin sanottua kaatosuuntaa, niin ne on jäänyt konkeloiksi tuonne nojaamaan toisiaan vasten. Ja tätähän sitten jo nykyään jotkut pelkääkin, että ei uskalla mennä metsään, kun siellä saattaa puu kaatua päälle. Tässä olisi nyt tämmöisiä teoreettisia kaatujia, kun niitä menee vinksuanks tuolla. Mut näissä ei kuolleita. Mä en tiedä, että ei taas näy kameraa varmaan, mutta tässä edessä on puu taipunut vinoon muita vasten. Mutta se on elävä puu, ei se ole kuollut. Kun nyt puhutaan kovasti, että kuuset kuolee pystyyn. Ja kyllä mäkin olen nähnyt kuolleita kuusia. Mutta tässä kohtaa nyt ei sit niin paljon. Vaikka onkin järeätä puuta. Joo, kyllä kun mä sanoin, että mä en osaa päättää, mitä kautta mä kävelisin, niin nyt näyttää vähän siltä, että mä ajaudun tänne Röylantien puolelle. Täällä on muuten aika hiljasta ja rauhallista, mutta nuo lentokoneet pitää tuommoisen pölinänsä. Ihmisiä viedään tärkeisiin Brysselin tapaamisiin ja jotkut voi mennä ihan lomallekin jonnekin. Näitä mä aina ihmettelen, kun kuusi kaatuu siis niin, että se katkeaa. Se ei ole tavallinen tapa. Yleensä kuusi menee, kun kuusi nostaa juurakon pystyyn. Sitten tulee semmoinen hauska töttörä. Tässä tulee myös tämmöinen purojuotti. Nyt täytyy katsoa jalkoihin, ettei vielä lippuja, kun tässä on tämmöistä märkeä savea. Joo. Se on siis kaivettu oja. Toi nykyään golfkenttänä oleva puoli niin on sillä avattu. Tässä kanssa selvä osoitus, että tässä metsässä liikkuu polkupyöräilijöitä, koska puuko katkaistaan tuolla lailla, niin en mä siinä paljon muuta älyä näe kuin juuri tämä, että siitä pääsee pyörällä menemään. Ei täällä kukaan mitään lastenvaunuja työnnä. Tuossa vasemmalla saattaa hiukan pilkottaa tuommoinen vanha ulkorakennus, piharakennus, joka on jäljellä tässä aikoinaan sijainnoista asuintalosta. Mä en siitä tiedä juuri sen enempää kuin että tässä on ollut semmoinen, mutta täällä on semmoisia minun ikäisiä alkuperäisasukkaita, jotka kyllä tuntee tapauksen. Se oli, talo oli kai jäänyt niin kuin alkunsa tyhjilleen ja sitten sille oli käynyt vähän semmoinen
autiotalojen tavallinen tarina, että se oli palanut. Ja tämä, missä me nyt liikutaan muuten, niin tämä ei ole enää sitten kansallispuistoa. Niin kuin voi hyvin huomatakin, että... Aha, tuossa muuten se on se piharakennus. Se on kaikki, mitä on jäänyt rakennuspuolen hommia siitä vanhasta mökistä. Ja kyllä toikin näyttää siltä, että on sodan jälkeen rakennettu kömpeli. Ja tässä on sen, siis vanha piha. Ja vielä tässempää tulee tämmöiset minun mielestä jo kohtalaisen hienot tammet, jotka on aikoinaan tämän mökin ikään kuin portinvartijoiksi laitettu. Näin kun menee lähelle, niin se näyttää isommalta. Mikäs tälle vehkeelle nyt? Mulla on tämmönen erikoinen moodi tässä. Niin se. Se sekosi. Mutta ajotie tähän mökille on tullut tätä kautta. Sitä mekin mennään. Tässä on ollut pieniä peltotilkkujakin, mutta ne on kaikki kasvanut umpeen. Ei varmaan paljon näy. Yksi tämmöinen puro, joka taas tulee golfkentältä. Tällä puolella näkyy vesi. Se on aika ruosteisen näköistä toi. Mutta se ei välttämättä niin hirveästi golfkentänkään vika. Se voi olla ruosteista tää vesi. Näillä vain ihan muutenkin. Joo, kansallispuistoon tosiaan jäi jo sen mökin kohdalla taaksepäin, mutta tääkin on mielenkiintoinen. Tässä on esimerkiksi vanha auton lava. Ja tässä on sitten taas seuraava nykyään tyhjillään oleva rakennus, jonka vierestä tai jonka vähän niin kuin jonkun piharakennuksen ja talon välistä tämä tie kulkee. Tuolla sitä pilkottaa sitä. Brödtorp mun mielestä on juuri tämä nimeltään se. Nimihän kavaltaa, että se olisi aikanaan ollut ilmeisesti Buudemin kartanon torppa. Mutta tietysti torpathan nyt lunastettiin jo yli 100 vuotta sitten. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, siinä on ollut Espoon viimeinen maitotila toiminnassa siinä kohtaa. Tässä on vanha sähkölanka, joka on mennyt tonne palaneelle talolle.
se on jäänyt purkamatta. Nyt aletaan tulla sivistyksen ilmoille. Hitsi, kun tää vaappuu mulla tää kamera, mä pahoittelen. Ja kohta vilahtaa auto noin. Se on merkki siitä, että me tullaan Röylän tielle. Mä kuvasin tän loppupätkän tästä lähinnä selostaakseni tätä, että missä me oikein ollaan hortoiltu. Röylän tie, joo. Tässä on melkein paras paikka, jos haluaa auton kanssa tonne hortoilemaan. Tähän mahtuu jotenkuten auton laittamaan. Sitten toinen vaihtoehto on, että tähän pystyy tulemaan linja-autolla. No niin, valtava ruuhka. Röylän tietä pitkin tulee ainakin Espoon keskuksesta, eikä siellä taida muualta tullakaan. Tulee linja-auto, jolla pääsee tähän Röylän tievarteen pysäkille. Joo, tässä on se lähin pysäkki. 246 tulee Espoon keskuksesta tähän. Ja pysäkin nimi on Kyrkkor. Ja siitä tosiaan, kun vähän matkaa kävelee tonne etelään päin takaisinpäin, niin sieltä rupeaa löytymään sitten kansallispuistoa. Joo, tuossa Brötorpissa asui tosiaan semmoinen vanha rouva silloinkin, kun mä muutin tänne. Ja siinä kävi meijeriauto. Ei sillä tietysti mitään ihmeellistä karjaa ollut, mutta ilmeisesti sitä sitten nämä meijeriporukat joutuivat vähän niin kuin velvollisuuden kannasta hoitamaan.